Noniin pojat, no niin reilu peli ja sit katsotaan niinku. Ensinnäkin pidetään pöhdäs ja noniin. Hei pojat, hei oikeesti nääs, hei. Jätkillä on niinku ihan tommottinen ottas tää tänään. Hei, tää on vaan niinku tämmöstä ihme urheilua. Ei pojat, meillä olisi paljon mukavimpiakin juttuja mitä me voitais tehdä nääs. Voitais mennä biitsille, ottaa vähän pisse. Kui hienoa se nyt sit olisi. Ei tarvi olla noin tuiman. Lähdetään.